No niin. Nyt olisi näitä. Nyt sitten jatkuu nämä valokuvaiset videot ja nyt aloitetaan oikein tosissansa. Mä vähän meinasin, että mä teen sellaisia sekavideoita, mutta tehdään nyt ainakin tämä vielä ihan näin erikseensä, kun tuossa on tullut noita muita aiheita. Aiheita esiin. Mullahan on tällainen kameralaukku, tällainen oikeastaan pikkulaukku, minkä mahtuu kaksi järjestelmäkameraa, oikeastaan niin kuin nämä kamerat, mitä sitten salamalaite. On sellainen pikku setti tuollaiselle keikkakuvaamiselle. Ja mä olin eilen sitten kuvaamassa kahdessa eri paikassa ensiksi aamulla 10:00 ennen 10:00 alkaisi sitten ja melkein 4:00 iltapäivällä oli toinen loppuun, jotta molemmista päistä oli vähän hämärää. Ja mulla tuo kameran kantaminen ottaa selkähän, että kun mä näitä kahta kameraa ja laukkua kannoin eilen, niin se rupesi niksahti selkä. Sitten mulla oli jalkakipiä ja selkäkipiä. Se on ihme juttu. Pystyn maataloustöitä tekemään vaikka kuinka paljon, eikä muu selkä valita, mutta tämä valokuvausasiat tuntuu ottavan selkään. No niin, punnitaanpas, mitä tämä kameralaukku painaa. Painaa näköjään 7 kiloa. Ei se nyt niin kovin raskas ole. Tuollainen kevyt. Kevyt pieni setti. Kaksi kameraa ja kaksi objektiivia. Salamalaite. Pikkuisen tarvikkeita. Eli pitäisi vain saada köykäisempää kalustoa, mutta kun ei se nyt ole kumminkaan sitten onnistunut. Ja viime kerralla puhuttiin niistä kolmesta tekijästä, eli jotka määrää niin kuin sen valotuksen, on se aukko, aika, siis aukko, kuvausobjektiivin aukko, ja sitten on aika, suljin aika, ja sitten se herkkyys. Ja niistä määräytyy sitten se oikea valotus sinne filmille, ja niistä määräytyy sitten muitakin asioita siihen kuvalle. Ja sitten siitä jäi mainittamasta siitä herkkyysasetuksista näissä nykyaikaisissa kameroissa ja vanhemmiskin digikameroissa, niin niissä voi laittaa sen herkkyyden myös automaatille. Eli siinä voi saada kaikki aukko, aika ja kuvausaukko ja sulinaika ja herkkyys. Ne voi saada automaatille, että kamera sitten niitä muuttaa oman tietämyksensä mukaan. Mutta mä en yleensä käytä sitä herkkyysasetusta automaatilla, koska mä tahdon sen säätää itse. Ja sitten tässä mun uusimmassa kamerassa, niin tässä on vielä niin hyvä, että tässä on, tästä saa säädettyä kaikki aukko, aika ja herkkyys ihan suoraan vain napista kääntämällä. Näissä muissa pitää painaa jotakin toista nappia ja samasta pyörittää, niin se ei ole ihan niin hyvä. Mutta palataan näihin kaikkiin asioihin vielä uudestaan, mutta te muistatte, että kun aukkoa muuttaa sen yhden aukkovälin tai aikaa muuttaa sen yhden aukkovälin. Se kaikissa kolmessa asiassa se tekee saman verran. Ja sitten ne on jaettu yleensä 1/3 aukkoihin, että se sitä saa vähän tarkemmin säädettyä. Ja sitten se, kuinka niitä säädetään, niitä
aikaa ja aukkoa ja herkkyyttä. Filmikamerossahan siihen herkkyyteen ei oikein voinut vaikuttaa muuta kuin sitä filmiherkkyyttä. Tai siis filmiä vaihtamalla vaihdettiin sen filmin herkkyys. Sitten tietysti oli sellaisella kehityksellä, pystyttiin vaikuttamaan, mutta ei puututa nyt sellaiseen hienokseen. No sitten tässä on tämä mun Nikoni, mikä oli esimerkkinä. Niin tästä oli, että kun tämä on vielä filmikamera, niin tämä oli kaikki säädöt oli ihan automaatti, ei kun siis manuaalisäätöllä. Eli aika ja aukko piti säätää kaikki käsin. Näitä on myös sitten sellaisia automaattirunkoja, mutta tämä on ihan vain manuaali. No sitten, tässä on mun toinen. Tähän voitaisiin kyllä laittaa oikein patterit. Odottakaa hetki. Sitten mulla on toinen Nikonin filmikamera. Tämä on Nikon F90X. Ja tästä tämä on automaattitarkenteinen. Tässä pystyy säätämään, valittamahan eri valotusvuorot. Voitaisikin nyt oikeastaan mennä siihen, että mitä ne valotusvuorot on. Tässä on tämä EOS R6. Täältä löytyy tällainen pyöritettävä nuppi. Ja tässä lukoo ensiksi M. Se on ihan se manuaalitarkennus. Eli siinä säädetään aukko ja aika käsin. Sitten on AV, eli aukkoautomatiikka. Eli silloin kuvaaja valittoo sen kuvausaukon ja kamera säätää sille sopivan ajan. Sitten on TV. Silloin kuvaaja valittoo sen kuvausajan, sulkimen ajan ja kamera valittoo sopivan niin sulkimen aukon koon. Ja sitten on tämä P-asento. Silloin kamera valittoo sekä sulkimen ajan että sen aukon. Eli silloin ei tarvitse painaa kuin nappia. Ja sehän ei ole se iso arvo, ei ole yhdistetty näin, että nämä periaatteessa koskoo vain sitä suljinta ja himmennintä, nämä automaatit. Ja se, jos se laitetaan se herkkyys automaatille, niin se on sitten elää ihan omaa elämäänsä. Nikonissa voi valita niin, että voi käyttää ihan manuaalisäädöllä, eli valittoo itse sen sulkimen ajan ja aukon, niin se kamera säätää sitten sen herkkyyden. Mutta Canonissa ei mun mielestä toimi sillä lailla. Mutta jos haluaa ihan, että kamera on täydessä kontrollissa, niin silloin tämä M-asento on aika hyvä. Mutta sitten sun pitää myös nopeissa tilanteissa sun pitää pystyä muuttamaan niitä valotusta, aikaa ja aukkua sen mukaan, mitä ne vaihtuu. Mä kyllä itse käytän tätä M-valotusta tässä näillä kameroilla. Sitten tämä aukkoautomatiikka. Jos sä tahdot kuvata jollakin tietyllä aukolla, eli nyt mennään pikkuisen jo asiasta edelle. Jos kuvataan isolla kuvausaukolla, eli se himmenneen aukko on suurella, niin silloin on kuvan syvä terävyys lyhyt. Ja se on niin kuin monessa paikassa toivottu asia. Tai sitten jos sä haluat kuvata pienellä aukolla, niin silloin tulee
se syvä terävyys, eli kuvan aiheessa niin kuin kaukana ja lähellä olevan, ne tulee suhteessa terävemmäksi. Mutta näihin asioihin palataan myöhemmin. Ja sitten tämä TV, jossa kuvat vaikka jotakin urheilua. Eli sun pitää saada nopea suljinaika, jotta se pysähtyy se liike. Niin sä voit käyttää tätä TV:tä, eli sulkimen esivalintaa. Niin sä saat määrättyä sinne tarpeeksi nopeaksi sen sulkimen ajan, jotta se kuvasta tulee terävät. Siihen ei tule liike-epäterävyyttä. Mutta sitten tämä P-asento, se on niinku sillä lailla hyvä, että se valittoo silloin ajan ja aukon, mutta sä pystyt tästä kamerasta säätämään niiden, että se valotus pysyy samana, mutta sen aukon ja ajan suhde muuttuu. No sitten täällä on vielä tällainen kuin P-asento. Niin se on sellainen asento, että se suljin on koko ajan auki, niin kauan kuin suljinta painetaan, kun laukaisinta painetaan. Eli silloin saadaan niin kuin tosi pitkiä valotusaikoja. Vaikka nyt tunninkin valotusajan voit saada sillä lailla, kun painat sitä P-asennossa ja pitää pohjas. Mutta silloin ei mikään muu oikeasti. Tuo aukko toimii tietysti. Sä voit sitä säätää ja sitten voit niin kuin sillä lailla kokeilla, että kun tämän pisin suljin aika on se 30 sekuntia. Jos sä haluat yhden aukon vaaliemmaksi sen kuvan, niin sä painat minuutin. Pidät suljin aukko. Se on tullut yksi aukko lisää siihen valotukseen. Mutta jos sä haluat kaksi aukkoa lisää valotusta, niin sun pitää tavata tämä P-asento ja pitää sitä suljinta 2 minuuttia auki. Tai sitten 4 minuuttia, 8 minuuttia, 16 minuuttia sillä lailla. Se tulee sellaisessa yökuvauksessa sellaisessa esiin. Ja M on tosiaan manuaalivalotus. Silloin säädetään kumpikin aukko ja aika, kuvaajamäärää. Sitten AV, kuvaajamäärää aukon. Ja kamera sitten valittuu sille sopivan ajan. T oli kuvaaja valittuu sen ajan. Esimerkiksi lyhkää sen ajan, jotta ei tule liike-epäterävyyttä. Ja kamera valittuu sille sopivan aukon. Tai sitten jos haluat saada jostakin johonkin määrättyä liike-epäterävyyttä, niin voit käyttää pitkää suljinaikaa. Niin se kamera valittuu silloin pienen aukon, jotta se menee kunnolla. Ja tämä P-asento, sanoisin, että tämä P-asento on paras asento. Jos kuvaa automaatilla, niin kun sen laittaa, niin kamera valittoo sellaisen ajan ja aukon, jotta se valotus onnistuu. Jos sä valittet, paat tuon AV:n ja paat suuren aukon, ja sitten sä meetkin yhtäkkiä kirkkaaseen auringonpaisteeseen, ja sä et huomaakaan, sulla on liian suuri aukko, ja se ei pystykään valittamaan sille tarpeeksi nopeaa sulinaikaa, niin se ylivaluttuu se kuva, ja se menee pilalle. Mutta, ja sitten taas, jos sulla on pieni aukko, ja sä meet yhtäkkiä hämärähän paikkahan, niin siinä ei riitäkään se aika säätämään sitä niin, että se menee se kuva sen takia pilalle. Ja toisaalta tuo, jos paat tuon TV:n, eli sä valitset sen ajan, sulla on joku, oot sisätilos, ja paat sen vaikka hitaan ajan, ja sä meet yhtäkkiä sitten pihalle kirkkaaseen auringonpaisteeseen, ja sä et huomaakaan, niin sulla jää se suhteellisen pitkä aika siihen kamerahan, niin se ylivalottuu se kuva, koska se kamera ei voi tehdä niitä muutoksia. Mutta tällä P:llä pystytään, se kamera valittoo sulle sellaiset arvot, jotta se suurempi todennäköisyys onnistuu. Sitten täällä löytyy tällainen joku FV. Se on joku joustava automaattiohjelma. Mä yritin selvittää sitä, että mikä sen pointti on.
Mutta kun mä sitä tutkin, niin se ei oikein selvinnyt mulle. Se on Canonin joku oma keksintö. Sitten näissä automaattikameroissa on usein tällainen vihreä neliö. Ja se on sitten ihan täysautomaatti. Se mun mielestä ei ole kauhean fiksu homma ollenkaan. Kun näitä, se riippuu, mä en nyt sitten ihan tarkasti tiedä, mutta mitä mulla on omia kokemuksia esimerkiksi näistä Canonista. Niin nyt mennään taas jo vähän toiselle tekniseen alueeseen, mutta kun mä kuvaan sellaisia raakakuvia, että ne ei ole niin kuin valmista kamerasta päin, niin niissä on, niin kuin, niissä on niin kuin enemmän informaatiota ja säätövaraa niissä kuvissa. Kun taas JPEG-kuvat, mitkä on pakattuja tiedostoja, niin kuin periaatteessa valmis kuva, niin kun pannahan tämä vihreä valotusmuoto tähän, mikä on ihan täysautomaattia, sellainen, joka ei mistään ymmärrä, niin se menee väkisinkin, se rupeaa tekemään sitä JPEG-kuvaa, eli sä et saa sieltä sitten enää sitä raakakuvaa, ja siitä puuttuu ne säätövarat ja muut. Ja sitten se tarkennussysteemit menee ihan sen mukaan, jotta se mukamas onnistuu aina, mutta se ei ole enää sitten niin kuvaaja hallinnassa. Eli en suosittele tätä vihreää neliötä, jos vähänkin niin kuin vakavammasti meinaa niin kuin perehtyä siihen kameran käyttöön. Tämä P on aika hyvä, sellainen yleisautomaattivalotusmuotona. Ja sitten aivan riippuu, tykkääkö itse säätää sen valotusajan vai sen aukon, niin käyttää sitten jompaa kumpaa näitä. Mutta minä olen sattuneesta tyystä jämähtänyt tuonne manuaalivalotuslinjalle. Sitten täältä löytyy toi video, muodi. Eli kun sä rupeat kuvaamaan videota, niin laitat sen. Mutta tässähän on, jos sulla on täällä tämä ja sä painat tuosta napista, niin se rupeaa saman tien kuvaamaan videota. Mutta täältä löytyy niin kuin enemmän säätöjä. Tämä on tehty oikein videokuvaamista varten. Sitten täällä on tällaisia muistipaikkoja. C1, C2 ja C3, eli niihin voi laittaa omia säätöjä ja muistijuttuja. Minä en ole näitäkään käyttänyt. Tässä on tämä pyöritettävä nuppi, niin tämä on mun mielestä aika selkeä. Se on mekaaninen ja sä näet heti, mikä siellä on päällä. Ja sä pystyt periaatteessa laittamaan sen oikean valotusmuodon päälle, vaikka ei kamerassa ole virta päälläkään. Mutta sitten taas tämä toinen kamera. Tämä on nyt niinku, tämä on vanhemman mallin kamera. Niin täällä pitää painaa tästä tätä nappia ja sitten tuonne tulee nuo valotusmuodot tuonne näyttöön. Täältä löytyy ihan samat. Ja sitten tästä Canonista nykyisestä paremmassa mallissa on tämä näyttö tässä päälle. Se nyt, siinä nyt on sellaista informaatiota, mikä on hyvä, mutta ei tämä mun mielestä ainakaan paljon parempi ole. Mä en tykkää välttämättä. Kyllä se nyt käy tuokin, mutta tykkää, että tuo toinenkin on ihan hyvä. Ihan tämä Nikoni, filminikoni, niin täältä löytyy, kun tuosta painaa, niin sieltä löytyy ne samat toiminnot. Nikonilla ne on vähän toisilla, voi olla vähän toisella lailla nimetty. Mutta ne löytyy periaatteessa tuolta. Sitten tässä on luttiraamin. Tässä on laitettu vain teipillä tuo kiinni, ettei sinne mene pölyä. Ehejä se on. Täällä on luttiraamin filmikamera. Tämä on Nikonin vähän halvempi malli. Täältä löytyy, tästä säädetään aukko tästä rullasta. Ja sitten kun se laitetaan tuohon S-hän, niin se on automaatilla. Ja sitten tästä toisesta rullasta valitaan aika.
Ja sitten kun se on tuolla A:lla, niin se on automaatilla. Ja kun se on tuolla punaisella L:llä, niin siinä on, se on lukossa ja siinä on virta poikki. Mutta tässä kamerassa on yksi heikkous. Tässä on tämän saa kyllä ihan automaatille. Se on hieno juttu. Voi valita, onko valittuako aion vai aukon. Mutta sitten kun pitäisi saada sitä valotusta korjautua, niin tässä ei ole mihinä sellaista vipua tai nappia, mistä voisi valotuksen korjailua laittaa päälle. Eli jos sä kuvaat tällä jotakin sellaista asiaa, mitä pitäisi valotusta korjata, esimerkiksi kirkkaus, auringonpaisteessa lunta, niin sun pitää säätää tämä sitten ihan manuaalille. Sitten tässä ei ole filmin herkkyyttäkään ei pysty säätämään. Täällä on nämä nastat, mitkä lukoo filmin herkkyyden. Täällä nämä nastat lukoo siitä filmikasetista se filmin herkkyyden, että sitäkään et voi muuttaa. Sitten täältä löytyy tämä. Tämäkin on itse asiassa Luttidaamin kamera. Tämä on Canon S110. Täältä löytyy kans nuo ihan samat säädöt, mitä oli tuossa R6. Sitten täältä löytyy ehkä jotakin noita aloittelijan automaatti. Sitten täältä löytyy, tänne saa jotakin urheilukuvausta tai makrokuvausta tai muuta, mutta ne on sellaisia juttuja, että en mä oikein perusta niistä. Tämä valokuvaus on vähän sellaista, että moni asia näistä menee niin kuin käsi kädessä. Eli kun me nyt puhuttiin niistä valotusmuoroista, eli manuaalinen valotus, aukkoautomatiikka, aika-automatiikka, tai sitten se ohjelmoitu, eli se P-valotus, niin näissä kaikissa on, näistä niin kaikki vaikuttaa kaikki he, jotta niin vähän mukava selvittää sitten, jotta niin kuin tässä pysyisi joku järki tässä hommassa. Mutta sanotaan nyt sellaista, että kun mä käytän manuaalivalotusta, niin sitten kun kamera mittaa siitä kuva-alalta sitä valoa. Oli tästä puhetta tästä harmaa kiilasta tai tällaisesta läpykästä. Eli se kamera mittaa, jotta se kaikki, ja se olettaa, että kaikki on tällaista keskiharmaata, ja se säätää niin, että se olisi niin. Ja sitten se kamera mittaa siitä no se voi mitata vaikka sieltä kennon pinnalta, otetaan nyt sellainen. Se voi mitata peilikamerassa, se voi mitata, siellä on erillinen sensori, josta se, joka mittaa, mutta se mittaa kumminkin sieltä kuva-alalta. Ja sitten se voi mitata sitä ihan koko kuva-alalta, tai sitten jostakin pisteestä osa-alalta, tai sitten keskustaa painottamalla, tai sitten sellainen vähän hienompi juttu, että siellä on niin kuin se on jaettu se kuva-ala. Se kuva-ala on jaettu moneen osahan ja se vertaa niitä kuva-alan osia keskenänsä ja se voisi niin kuin, se on jonkin sortin keinoäly, mikä siellä niin kuin sitten tunnustella, että mikähän aihe siinä kuvassa voi olla. Se sen mukaan sitten tekee sen päätöksen siitä valotuksesta, oikeasta valotuksesta. Ja se kuvittelu on aina, että se lopputulos kumminkin pitää olla tällainen harmaa. No, jos oletetaan, että, tai siis mä oon sitten itse törmännyt sellaiseen hommaan, että jos valotus pysyy ihan samana koko ajan, eli sun ei tarvitse silloin muuttaa valotusta ollenkaan.
Mutta kun sä käännät kameraa pikkuisen, niin siihen voi tulla vaikka on jotakin mustaa kuusikkoa, on paljon sun kuvas. Ja sä käännät sitä kameraa, niin siihen tulee paljon kirkasta aurinkoa. Niin silloin se kameran automaatti mittaa sen, rupeaa mittaamaan sitä taivaasta ja se rupeaa säätämään sitä tummemmaksi sitä kuvaa. Vaikka se sun kuvan valaistus pitäisi olla periaatteessa ihan sama. Ja kun mä oon nyt kuvannut, sitten kun kuvaa sisätiloissa, jos on isoja ikkunoita, jos sä kuvaat niin, että sitä ikkunaa tulee näkymiin siinä kuvassa, niin se sun automaatti kääntää sitä valotusta pienemmälle, vaikka se sisätila, mitä sun pitää kuvata, niin sen valaistus pysyykin ihan samana. Eli silloin sun pitää ruuvata sitä valotuksen korjailua suuremmalle, jotta se valottaa sen tummemman kohdan. Tai sitten, jos sä oot säätänyt sen vaaleamman kohdan ja sitten käännätkin sinne tummemmalle kohtaa, niin se kamera rupeakin niin kuin valottamaan liikaa, vaikka sen ei tarvitsisikaan kääntää. Niin sen takia mä tykkään säätää tällä manuaalilla. Sitten kun mulla on, mä saan näin tästä valotusmittarista ja mulla on täällä histogrammia ja kaikkia muuta, niin mä otan niitä kuvia, jos mä jotakin tilannekuvausta kuvaan, niin mä otan niitä kuvia, säädän sen valotuksen, voin ottaa vaikka yhden testikuvankin ja mä katson, että se on hyvä. Ja sitten kun ei se valaistus ei muutu, niin mä voin ottaa samalla, niin kameran säätö ei muutu millään lailla. Mutta jos mä kuvaan automaatilla, niin mun pitää koko ajan säätää sitä automaatin valotusta, korjata sen mukaan, onko siinä paljon sitä ikkunaa näkyvissä, onko sitä tummaa sisäosaa. Mutta sitten kieltämättä normaalissa tilanteessa saattaa tulla ihan sellaisia helppoja aiheita. Eli sä pystyt ihan hyvin sillä automaatilla kuvaamaan. Ja mutta kun mä oon niin itse tottunut käydä ruuvaamaan sitä kameraa, niin mä yleensä käytän sitä manuaalijuttua. Sitten kun täällä on näitä, mulla on näitä studiosalamoita, eli se vain välähtää, niin jos niitä käyttää automaattivalotuksella, niin eihän ne voi mitata sitä välähdystä etukäteen, niin varmasti menee mettähän. Eli kerrataan pahtut tässä vielä. Eli ne oli ne kolme valotuksen tekijää, eli aika, aukko ja herkkyys. Ja nykyisessä digikameraus voi sen herkkyyden laittaa automaatille tai ottaa pois. Ja monessa kamerassa voi olla, että se on manuaalisäädöllä, mutta herkkyyden voi säätää automaatille, niin se on silloin, olisiko se herkkyysautomaatti sitten. Mutta Canonissa ei mun mielestä ole toiminut, jotta sitä ei saa automaatille, jos panoo manuaalivalotuksen. Eli se on vähän niin kuin mun mielestä, jos tykkää säätää herkkyyttä automaatilla, niin kyllä sen pitäisi pystyä sitten laittamaan silloinkin päälle, kun muut säätää manuaalisesti. Ja se P-asento siinä kuvaamisessa, niin se on niin kuin kätevä sellainen yleisjuttu. Tulo äkkinäinen tilanne ja sulla on se P-asento, niin sä painat nappia, niin sun ritornäkyys, että se valotus on ainakin sinne päin. Sitten taas nämä vihreät neliöt ja ne kaikki, niin se rajoittaa sun muita kamerasäätöjä liikaa. Eli en suosittele niitä, mutta ehkä jos antaa kameran ihan vierahalle lainaksi, että siinä on kamera, me ei ottamaan lomakuvia tai jotakin, niin silloin se vihreät neliöt voi olla ihan paikallansa, kun kuvaaja ei tiedä yhtään mitään siitä kamerasta. Tai sitten, no oikeastaan sä sanot, että jos kameran käyttöön vähänkin perehtyy, ja menee ottamaan jotakin, ja menee jonkun lomalle, mutta haluaa vain napsia kuvia, niin se P-asento on mun mielestä silloinkin ihan hyvä. Silloin pystyy säätämään ne kameran muut ominaisuudet parhaaksi mahdollisiksi, mitä siellä vihreän neliön säädöllä yleensä ei. Mutta sitten oli vielä nämä kännykät.
niin mulla nyt on tämä iPhone 12 Pro, mutta ei tämän kamerassa hirveästi kovin paljon säätöjä löydy. Kohtuullisen hyviä kuvia tämä ottaa, mutta tässä on oikeastaan saa, jotta automaatilla mennään. Mulla oli se Samsung, niin niissä oli niin kuin monipuolisemmat säädöt sieltä kameralla. Sieltä löytyy muistaakseni niitä ihan samoja M ja A ja T ja TV ja AV ja TV ja S, millä niitä nyt sitten mikin merkki ilmoittaa. Kännykäs on pieni kenno. Näissä digikameroissa on suurempi kenno. No, tässäkin on kohtuullisen pieni kenno. Se kennon koko meinaa sitten taas sitä käyttökelpoisuutta. Että kuinka paljon niistä hyötyä on näistä aukon säätämisestä ja ajan säätämisestä sun muita siihen kuvaan. Mutta nämähän nyt on pikkusen niin kuin menneen talven lumia nämä pokkarit. Kyllähän niillekin tietysti joku käyttäjäkunta löytyy. Mutta kun tämä vie nyt kumminkin sen yhden taskun verran tilaa sieltä, kun sä meet johonkin. Tämähän on periaatteessa, tämä on hyvä pitää mukana. Niin kännykät on sen verran kehittynyt. Eli ne on nyt melkein tehnyt tämän pokkarin turhaksi. Kun pokkarissa on mun mielestä ärsyttävää se, että se on hidas. Se on aika hidas tuota. No kyllähän nämä uudemmat pokkarit on vähän nopeampia mitä ne vanhat, mutta ne ei ole niin kauhean nopeita ottamaan kuvia, kun on nuo järjestelmäkamerat. Ja tuota, sitten kännykkäkin on hidas, mutta sille antaa paremmin sen anteeksi, kun sehän on vain kännykkä. Sitten sellainen juttu, että näiden kännykän kuvausohjelmistot, ne on aivan mun mielestä huimaa tavaraa. Eli että sä otat kuvan vaikka minkälaisessa paikassa, niin ainakin mitä sitä katsoo sitä kännykältä, niin se on aivan hyvän näköinen kuva. Aivan peljästi, että kuinka hyvän näköinen kuva tulo. Niin nämä pokkarit on pikkuisen niin kuin noi järjestelmäkamerakin, jotta tuota näiden ohjelmistot ja kuvaussysteemit ei ole niin kehittyneitä kuin on noiden kännyköiden. Mutta sitten täytyy sanoa sekin, että mähän en ole kokeillut näitä aiheohjelmia. Mutta mulla on vähän sellainen käsitys, että näiden ohjelmistot ei ole kumminkaan niin kehittyneet, että näiden kuvat ei ole loppujen lopuksi niin hyviä, mitä kännykällä otetut kuvat on nykyään. Elikkä tuota, sittenhän monet digijärkkärit on sellaisia, että niiden kuvat ei ole valmiita julkaistavaksi, jotta niiden pitää jonkun verran jälki käsitellä. Fujin järjestelmäkamerat kuulemaasta on aika hyvät, että niiden värit tulee hienoja ja ne on valmiita vain pistää levitykseen. Mutta Canonin kuvat ei ainakaan ole, jos otat automaatilla. Ja tuota niin, ei ne ole välttämättä niin hyviä, mitä siitä niin kuin lopputuloksen saa sitten, kun säätää niitä itse jäljistä päin. Mutta niissä on kamerakohtaisia eroja ja toiset sopii siihen JPG-kuvaamiseen paremmin kuin toiset. Pikkusen meinasin tuoda jo tähän esimerkkikuvia, mitä mä oon ottanut. Mutta mä taidankin jättää sen seuraavaan kertaan. Elikkä jatkossa mä rupian tuomaan vähän esimerkkikuvia. Mitä meinaa lyhyt syväterävyys ja pitkä syväterävyys ja millä lailla niitä saa aikaiseksi ja millä laitteella.
minkälaisia juttuja voi tehdä hyödyntäen liike-epäterävyyttä ja kuinka se saadaan liike pysäytettyä. Mutta taidan pitää nämä videot mahdollisimman lyhkäisenä tai aika lyhkäisenä, eli ei tulisi liian paljon pureskeltavaa samalla kertaa. Ja mullahan on kuvat.fi-sivulla kuvia, vuosien varrella otettuja kaikenlaisia niin sanottuja harrastekuvia, minä olen tehnyt erilaisia jippoja, niin varmaankin niitä katsellaan tässä jatkossa. Ja sitten olen vähän valjastanut GoProta, jotta kuinka näkyy, kuinka noita kameroita säädetään. Mutta niihin palataan tässä jatkossa. Lopettelen tämän videon nyt tällä kertaa tähän. Mutta kotiin sanottu, niin mä näytän teille kyllä tässä tulevaisuudessa, minkä takia mä käytän itse M-valotusmuotoa. Mutta mä tiedän, että tosi moni kuvaa pelkästään automaattivalotuksella ja se on ihan ok. Mutta konstit on monet. Tämä tällä kertaa ja palataan sitten taas asialle seuraavalla videolla. Moi!